nyt kepekset on kehis, kun lemmy tai nemmyt siis nytky. Kun hytky bileis, semikileis, totaalisen fileis osa flossaa. Niin kuin Super Mariossa, niillä on kultaa kolikoita. Mut meillä on studioita, harjoittelijoita, ei näy keittäis kahvei. Rullaan jopa tarvittais ilman pahvei. On pahana tapana dahan pajantaa, pikatkin rahat on sihalta pihalta. Tai komeroston telttailu, kiva olo tilas muutti. Sustikku tai tuutti, bongissa luutti, joka janarille, joka on viety kamarille. Onneks en oo siellä NYT nyt, yks niitä asioita, joita on nähnyt ja ne on jäänyt. Yeah. Se on yks niitä asioita. Avaan oluen, kuupaan isommalla kolmen. Ja tuppaan kuupaani biitistä päätin polksen. Kun hetki lyö, niin kuin totes kirkan nykysyyden virtaa, pulahda mieli kirkkaan arjen paussaan. Ja lähden pailuihin paussaan, jos musa saadaan hauskaa taustalta. Halli kauttaaltaan, tukos kumma pallit. Ja tässä yleisössä joka toinen on malli. Jep, tai vähintäänkin maailman napa. Ravaava skene penet hoitumas showuamas lärvänsä. Mä vältän kärsääni NG-mist liian syvälle. Siellä kärsää kyvälle eikä tod hyvälle. Koitan keskittyä oleelliseen, eli NYT nyt olemiseen. Todelliseen nautintoon, ilman pauttia, eli baby paukitaan Metsi Ghetto Loungeen. Kuuntele kutu soundi, palpoima toinen toisemme hoitamaan nymppomaani oireemme. Moitteille ei jää tippaakaan tila, de e nice, plus on cooli kuin Vanilla Ice. Yeah. Joskus jos nykyhetkeen ei nää kansi tuijottaa seinää ja hengittää. Ine ulos antaa bilet ja kiret fiilikset. Mennä menoja niinku muoti jengit nää, jotka polkee jossain niin korkee pikseillä. Et itse jätä ne hommat sikseen. Koita maadottuu niinku kekkillä. Elä näit hetkiä vaikka setti ois hetkittä hektistä. Letti post tsunami model. Todellakin ihan sama vaikka sä mua vihat mama. Mä vaan oon ei sen enempää. Eikä sen enempää oo kenelkään. Alright. Tässä elämässä riittää koo kujoihin ripustautua. Mist vapautua? Älä anna liikaa niitä sautua. Älä anna niiden hautua, jos kelaat jotain asiaa. Loppuun asti saat kelaa sitä asiaa, vaikka sun loppuun saasti, kunnes täyttyy astia. Loppuun rasti on tosiasia, niin kuin Pasilla sijat on asiallisia. Muut rasittavia kuin kasa kansan radio. Pahimpia valittajia, voit valita viat, voit valita liat. Mut muitakin huomion kohteit on valittavina viha ja vihaa. Mut ei ne mun erektio pila, sitä saa mitä tulee, ei sitä mitä tilaa. Rimit virheellinen rektio pilaa, pitää kuninkaiden keikalle sektio hilaa. Mut se on sit, nyt on nyt mä jään hiisaa himaa. Viisaa kivaa, kun sippaan viisaana simaa.